No niin, nyt jouluaattoa kello 14 jälkeen, että nyt sitä valkeata joulua kyllä tulee. Että, ja on tullut. Katsokaa tätä. Tota polkua mä tulin pari tuntia sitten, niin ei ole jäljen jälkeen enää. Täällä nyt todellakin tulee. Näin sataa täällä. Turengissa Kuminatiellä. Valkeata joulua. Jouluaattoa. Voi olla viime hetken joululiikenteessä voi olla vähän ongelmia joillain. Toivottavasti ei pahempia juttuja. Katsotaan tonne kauas tonne. Näkyykö mitään? No. Mutta. Eiköhän tää ollut tässä. Kyllä nimittäin. Ainakin pyryttää, joo. Eiköhän takaisin tänne sisätiloihin. Minnikin siellä. Vanhus kyttäilee, että mitä mä täällä kuvaa. Minni vanhus siellä ihmeessä, mitä tekis. Mutta näin. Siinä on Irjan mummeli. Oikein hyvää joulua kaikille, ketkä tätä katsotte. Hei hei!